Tervetuloa kanssani tänne Tesomalle 38,5 neliöisen yksiövideoesittelyyn. Ollaan täällä kodin eteisessä. Siinä suoraan vastapäätä on etuovi. Ja täällä lyhyen käytävän päässä on vaatehuone. Ja vaatehuoneen vieressä on laatoitettu kylpyhuone. Kylpyhuoneen varusteluina on peilikaappia, allaslaatikostoa, käsienpesuallasta, käsisuihku, kääntyvä lasinen suihkuseinä sekä paikka- ja liitännäispyykinpesukoneelle. Käännytään sitten katsomaan tätä huonetta. Tää on oikein tilava. Huoneen perällä on alkovi, mikä auttaa sisustusratkaisuissa. Ja sitten on vielä keittiö. Keittiössä on varusteluina sähköhella ja jääkaappipakaste. Ja tänne keittiön yhteyteen mahtuu kivasti ikkunan alle pientä ruokapöytää. Jos olit kiinnostunut, niin laita hakemusta tulemaan www.asuntohakemus.fi.